Terve, terve! Terva perseet. Mä nyt ajateltiin... Mitä sä haluaisit? Yhtäkkiä käyn. Vittu hirvä villi. Perseet ja... Kuppa kungin. Joo, difficulty hardi antaa mennä. Olisiko tuo more options, jos ollut jotain? Tiedä. En arvaa. Katsellaan huomenna. Moro. Terppaa. Edodin. Mä siis kellattiin, että me voitais alkaa tekemään vähän niinku let's playtä, mut silleen, että me paljon mentäis koko ajan niinku eteenpäin, että se ei oo sellaista niinku fucking lagivaa shittiä. Niin me tehdään mikä vitun siipi tämä on. Ja tässä on niinku aavikko ja sit täällä on jäätä niinku vieressä. Nice! Okei, missä? Siis tää on jotain niin vitun outoa. Superkrane! Missä te ootte? Superkranen luona. Vittu mun ohjain on paska. Mulla on 11 sukeria. Se on sokeria. Let's cut some tree. Sugeri. Vittu vaan. Joo, let's cut some tree. Mä en sun vittu sen. No joo. No retarde. Vähän outoa, kun mä oon pelannut vähän aikaa Mä tein crafting table. Haluatteko te akse? Joo, haluun mä tosiaan. Ole hyvä. Where are you? I didn't get a fucking You're ugly. You're fugly. You're fugly. You is too fugly. More handsome than you. I has honor. Moi vittu. Mä hästin mamma. Niin hästit min mamma. Nois. Mä olin vielä preseetätellä. Mitä sä pellit mun puita, ha? Se paras. Neil Mä vaan lainasin sitä puuta. Nyt mä menen etsin tätä mun sieltä. Kana, kike. Onko tää täältä syössä? Kana pinkottu. Ei näy. Sähtyy. Mitä vittu mä just kuulen? Oo, mä oon meikas mulla viitti. No, koska tää on hardilla. Miksi tää on päivällinen? No, voi olla maan sisällä. Siinä on luola. For real? Älylhän, tässä. Okei. Toi kuulosti joltain niin, siis just jotain raiskataan jotain lammasta, siis silleen... Vittu. Otetaan pihviä itselleni eteen. Tässä yhden tehdä pinnaa teitä. Piiri. Ehkä sen vinkkaa jotain. En. En mutta oikeesti pitäisi. Ehkä on myöhemmin. Ei pitää soittaa kuolleekin jostain. Paljon. 22 tortsia. No, tortsia ei oo niin hirveästi. Ui. Vittu. Nää on vitun kriipeet. Hyi. Tulkaa joku auttaa mua, mä vähän Mulla pelottaa. on reikä ulos. Ei tää on kiven päällä huonta. Kiva. Ui! Oi! Hämähäkki! Sitten on pelästynyt vähän. Hei, laitaks vähän valoa? Vittu mua pelottaa ihan vitusti. Pidä hauska. Ollaanko me taas tää meidän oman mesta? Hei. Opi, mä menin sinne, johon sä sanoit, että jos sinne uskaltaa mennä, saa ees. Creeper! Missä? Mä sinne. Jos on, tonne. Mihin te menette? Ui, tuolla on mobi ääni. Tuutteko tän missä mä oon? Mä tiedän. Not here. Mä tykkään, että on mobi Tuo ääni. Mulla on 3 villaa. Joo, 3.
Siellä se on. Mennäänkö moroille? Pojat. Tulko tänne? Menkää. Tulko tänne? Tulkaa. Hei, voitteko te jotain tunkea jotain valoa? Mulla ei oo yhtään mistään mitään mistä. No ei oo mullakaan mitään. Mä lainaan jotain vähän. Miten me päästään yli? Hyppää. See shit. Bobi sanoo hypätään tuolla laavaa alla. Oho! Hei, tuolla varmaan solaa paljon aikaa. Niin saatana matalasta. Popi, tuoks Onks toi joku, mikä toi on, ketä raiskataan just? Ainoat homma. Mä en pysty sprinttaan. En mä nyt kerkeä, mä juoksen vaan niin vitu hommasta karkuun nyt. Pois jo. Mä menen silti karkuun. Lehmä! Ai mies! Ei älä jumalauta meitä. Vammanne! Mutta ei mitään miten mä pääsen ylös. Use the dirt. Täällä on jotain teidän kamaa. Anna kartta! Tossa on kartta. Ei pitää muista. Ei, mut tiedätkö sä on tollasen reuna? Se ei pääse pois siitä. Onks sun niitä? Ei oo tortseja. Pidetään meistä haluaa. Portsa pystyy tekemään ilman craftinga, niin istuksi mulle koon. Eikä mulla niin. Täällä. Miks sä meet sinne? Joo. Yritäks kova jätkä? Kato. Mä löysin siene! Minkä? Sieni. Siene! Mitä sä siitä syödät? Soppakeitto. Siinä kestää ihan vitun. Onko sienikeittoa? Soppakeitto. Miksi et sä lähtenyt munkaan tänne, Rob? Ei oo muuta. Mikä se on? Onko se spideri? Joo, se tipahti. Paskalla housu. Ei mä kuulen toiseen. Se tipputaan. Enemmän. Toinen sinne. Voi, herra. Mitä sitten herra? Se meni 2 possuja tästä ammasta. Ja nyt tehdään kestää. Ei, mulla oli ihan vitusti kamaa. Sitten sä muista missä mä olin. Bobi on missä rautat. Porsaa. Eihän saa. Mun mielestä saa porsaat parhaat. Kun sen keittää, ei siis paistaa. Ground beef on paljon parempi kuin normaali beef. Mä olisin palpumeri, voi vittu. Puhutaan se, sieltä saa kamaa. Ei mut perkele, se on skeleton spawni. Pitäisikö tosta tehdä mobtra? Hei, otetaan aset käydä. Jääks hommataan bowniin? Sitten sä oot mennyt perkele, sä oot mennyt vielä kauan, missä sä olet. Tuu tänne, ulkopuolelle hetkeksi. Tässä oli just pari hommaa. 3. Hyvä tästä. Tää nyt on sulta. Joo, vasen, vähän. Enemmän. Aha, nyt on. Ei vittu, mulla meni tikki, ei miettinyt vasta. Ei mulla toinen. Joo, mulla on tää airampi. Miekka. Mä otan Bobille sitten. Mikä tää mesta on, missä mä oon nyt?
Tulkaa tänne. Vittu, kun mä sanon millainen kohta toi tossa. Okei, se on toisessa. Vittu. Holy motherfucking shit, tulkaa tänne. Ei jumalauta, tulee kutina. Perse. Tulkaa alaspäin. Mikä tää on? Holy mitä? No en tiedä, mä menen sinne sisään. Lipu, ai. Mitä? Itse sä teit ansan mulle. Au. Okei, tosta ei pääse. Mitä helvetti tää mistä? Mikä toi on? No, oli se. Mikä tää paikka? No, ikinä en mene Minecraftista. Että. Hei, voiko joku säädä niitä pikkuja vielä? Mitä niistä tikuista tapahtuu? Okei, joo, säädä pikku puoli. Okei. Oi! Täällä Mä ylhäällä löysin! on. Kultaa. Ota sä ne kullat, mä otan long. Hei, saa täällä niitä ikuisia vielä. No, tässä. Au, vittu. Ei, tässä on pistone. Onko se stikipistoneita? Ei. Oh. On. Oha. No millainen on? Oota, millainen? Joo. Tästä tulee aika. Ei joku ampuu. Okei, tuo tulkaa tänne tulee sitten. Ampuna, kuolema. Tulkaa. Mä en nähnyt mitään. Tässä näin. Vale. No, se on. Tuolla kulma. Ihan pitää kulma. Tuli tosin 2 läkkiä kuitenkin. Ei näitä laatin.